Siinä se nyt on. Unelmien peräkärry. En oo käynyt kattoo vielä uhoja. Oi. No, sehän on vähän saanut selkään. Näyttää vähän heikolta. Mitä tämä tuli loppuviimein maksaa mulle? Niin aivan täysin en oo nyt varma, että paljonko se nyt on, mutta pikkusen päälle. Nyt ollaan päästy tähän meikäläisen mielipuuhaan, tai siis en mä tiedä onko tää mielipuuha, mutta tää on erittäin jännittävää. Meillähän on tuo meidän nykyinen peräkärry ollut vähän heikohko, ja sinne ei ole oikein kunnolla mahtunut kyytiin, niin Copartille tästä tuli näköjään, että mä ostan peräkärryjä enemmän näköjään kuin autoja Copartilla, mutta siellä olisi myynnissä tällä hetkellä niin Brian James, eli jokainen, joka tietää noista trailereista, niin se taitaa olla näiden trailereiden Rolexi, ainakin hinnan puolesta, niin on kolaroitu tuommoinen. Ja mä tiedän itse asiassa tuon kärryn tarinaakin, miten siinä on käynyt. Jos se sattuu jäämään meille, niin mä kerron sitten sen, mikä se tarina siinä on. Mutta nyt ollaan menossa, täällä on huutoja tällä hetkellä, niin 107 on tällä hetkellä menossa ja meidän kärry on tulossa 110. Tällä hetkellä huuto on 4050 € on korkein huuto. Siitä mä lähden nyt sitten korottaa ja katsotaan miten meidän käy, että jääkö se meille vai ei. Seuraavana se on tulossa, eli nyt otetaan tähän asento kuntoon, hiiri, näppäryys. Mä en halua munata sitä, että miten se menee. Tää on hermoja raastavaa hommaa, mutta tämä on tämän tämmöisen huutokaupan suola. Eli se hyvä juttu siinä tai se mikä on hauskaa. Nyt aikaisemmassa tuli bonusaika, ei kärsi huutaa itelle, vaikka olisikin kato S70 2,3 litrainen T5. Tuohan on oikein tommonen tykkipeli. Katsotaan miten se nyt tulee. Onhan mä nyt tänne kirjautunut ja kaikki on. Hyvä kun tulee tämmönen epävarmuus, kun mä en huutanut ollenkaan mitään, niin nyt on mun. Yes! Niinhän siinä pääsi käymään, että meikäläinen voitti se. Hyvä kun mä oon vähän tämmönen hyperventiloija kautta säätäjä, niin mulla ei heti ottanut se nappi tuossa koneella, niin mä otin äkkiä puhelimen auki ja sitten rupesin sieltä huutaa. No sitten se olisi toiminut kyllä sitten tuo koneenkin kautta, mutta jotakin sekoili siinä, niin ei tullut kuvattu. Mut joo, meillä on nyt peräkärry. Se on tällä kertaa, se on Pirkkalassa. Katsotaan mitä tuommoinen jää maksaa. Mun mielestä se on aika järkevä hinta, millä se saatiin, eli 6800. Sitten siihen tulee kaikki toimitusmaksut, kaikki muut tulee siihen päälle. Toimittajamaksua tuli 635 €, huutomaksu niin 37 € ja rekisteröinti 8,5 €, niin kokonaismaksu 7480 € ja 50 senttiä. Se mikä tässä on vielä hyvä juttu, niin tämähän on tosiaan sisältää ALV:n, eli se on alle 6 tonnia jäi sitten loppuviimein hinta, veroton hinta. Niin hyvä ostos toivottavasti, mutta se pitää käydä nyt Pirkkalasta hakea vaan, niin nähdään sitten, että miten se toimii. Näin saavuttiin Tampereelle ja täällä olisi meidän huutama kärry. Miten se näyttääkin niin pitkältä ja isolta? Brian James Trailers. Eli se on semmonen kapistus. En oo käynyt kattoo vielä tuhoja ja mä luulen, että mä teen sillä, että mä en hirveästi niitä edes tutki vielä. Oi. No, onhan se vähän joo, kyllä. Eikat siinä, sehän on vähän saanut selkään. Eihän tämä voi aueta tästä. Näyttää vähän heikolta. Laitetaanpa perään ja lähdetään hinaahan sitä. Eikä sinä muu auto. Katsotaan vielä sisällekin. Hui vitsi. Täällähän mahtuu kävelemään. Kato. Täällä on tämmönen. Kyllä nyt kun tätä rupes kattelemaan, että mitä täällä on mennyt rikki, niin näytetäänpä vähän se. Eli täällä on tämmönen rautahäkkyrä, niin tämähän on tullut kokonaan tänne sisälle. Tuo pysty on mennyt tuosta rikki. Katto näyttää sillai ihan ok kunnossa olevalta, että onkohan se käynyt niin, että voi laittaa tuossa on vähän käynyt, että pitääköhän laittaa lasikuitua niihin. Ajossillat on ainakin tai rampit on aika leviäkät, että ne kyllä ainakin niistä saa autoa hyvin sisälle. Sitä en tiedä, onko nämä kuinka pahasti muuten sitten nämä ramppisysteemit mennyt rikki. Mut sehän se leviää, kun sitä ruvetaan purkaa. No niin, laitetaan perään ja lähdetään ajelemaan kohti Ylivieskan, niin saa jossakin vaiheessa tutkia. Ei, itse asiassa ei otakaan Ylivieskaan. Me ajetaan yhteen toiseen paikkaan, joka se leviää seuraavaan. No kyllähän siinä nyt sillä lailla pääsi kuitenkin käymään, että mähän luotin tuttuun turvalliseen ammattilaiseen, eli JT Motorsiin.
Elikkä sama, joka korjasi meille tosiaan tämän meidän myyntivaunun, tuotiin tänne kärry. Me ei kannata itse käyttää sitä aikaa tähän, koska meillä ei ole. No okei, kyllä meillä nyt totta kai varmaan ei sen verran aikaa olisi, mutta meillä ei ole osaamista. Kerrotaan se suoraan, että vaikka kaikki halutaan aina itse yrittää tehdä, niin tässä vaiheessa, kun se näyttää tuolta, ja lasikuitusosaaminen kautta noitten levysaanti ja hommaaminen ja kaikki olisi niin hankalaa, että ei ole mitään järkeä ruveta itse meidän yrittää sitä tekemään, niin tästä syystä nyt niin tuotiin tämäkin kärry JT Motorsille sitten korjauksille ja katsotaan minkälainen sitä tulee. Mä kyllä vähän sanoin tuossa, että vähän voi jättää meillekin hommia, että ei tarvi aivan kaikkia tehdä valmiiksi asti, että vähän tulee meillekin sitä hommaa siinä, mutta katsotaan minkälainen siitä tulee. Tosiaan nyt jätettiin tähän teuvalle tää kärry ja lähdetään kotiin päin ja sitten se jossakin vaiheessa valmistuu. Vähän kyllä sanoin, että ei ole niin kiire, en tiedä oliko hyvin sanottu vai ei, että se pojilla sillä taitaa olla hässäkkää kärrypuolella, mutta tosiaan jos teilläkin, että haluatte korjauttaa tai sitten ostaa tietenkin uusia kärryjä, löytyy vaikka minkälaisia. On pihalla JJ-traileri. Onhan se JJ-traileri, kyllä. Piti oikein mennä säikähtää, kun mennä sekoittaa jo JT Motors ja JT-traileri, mutta yritys on JT Motors ja kärryt on JJ-traileri. Mut joo, ei mitään, jätetään kärry tänne ja katsotaanpa sitten seuraavalla kerralla, että miten se on valmistunut. Näin saavuttiin JT Motorsille ja meidän Brian James oli siihen valmistunut. Tehtiin sama homma kuin viimeksi, ja meillä oli se tuo myyntikärry, niin siihen JT Motors sitten korjas tuo, että sinne on laitettu aika paljon uusiksi osia ja katsotaan minkä näköinen se on. Nyt mä pääsen näkemään sen. Siinä se on. Vähän on vielä vanhaa tarraa paikalla, mutta ei se mitään. Kato. Sehän on nyt suora. Nyt mikä me sovittiin, tähän on vaihdettu tämä sivuelementti. Ja tää sovittiin, että me maalataan itse tämä kuntoon, mutta muutenhan tämä on nyt niinkö... Se on suorassa. Todennäköisesti se pitäisi ehkä toimiakin. Kyllä mä ja mulle kahtoo nyt, kun mä pääsen tästä liikenteeseen, niin sen jälkeen tää kärry. Miten se pelaa, mutta... Siinä se nyt kuitenkin on ja mä laitan sen perään ja me lähdetään jatkaa seuraavaan paikkaan. Siinä se nyt on. Unelmien peräkärry. Elikkä mä oon tämmöstä himoinut aina. Mä oon nähnyt kato sen, että kun jotakin kuskataan jotakin oikein arvokkaita autoja, niin yleensä se on ollut tällainen Brian James Trailersin kärry. Se oli tosiaan aivan mahtavaa, että sain tämän kärryn. Mä selvitin sitä historiaa siitä. Siinähän oli semmonen taustalla tosiaan, että tää on Botnian ringillä, kun se oli moottorin rajalla, niin siellä on autot vähän osunut toisiinsa ja sieltä radalta on lentänyt sitten auto tähän tämän kärryn perään. Ja tämähän on 24-vuosimallin kärry, eli kyseessä on todellakin uusi kärry. Ja mikä oli parasta, mä sain sen todella edulliseen hintaan. Eli huusin tosiaan Copartilta sen. Ja tämähän kärry on, niin jos sä ostat uutena tämmösen, niin puhutaan reilusti yli 30 000 euron kärrystä. Eli todella kallis on tämmönen. Mutta mä näytän nyt muutaman jutun, miksi se on arvokas, miksi tämä on hyvä meille ja näin päin pois. Eli siitä lähdetään nyt näyttää. Esitellään meidän uusi Suomi. Eli tästä tulee tosiaan meille Suomi-auton kuskauskärry, eli tällä kuljetaan Suomen kisat. No niin, ensimmäisiä juttuja. Tässä on joka laijalla on luukku. Eli tässä on niin kun me päästään autosta ulos, päästään sisälle, niin molemmin puolin saa kaikki luukut auki. Täällä on myös se, että pääsee liinat laittaa täältä, eli keulaluukku löytyy täältä. Tässä kärryssä on hienouksia. Eli täältä löytyy vinssi. Tällä vinssillä pystyy sitten auton kelaamaan tänne sisälle. Vararenkuli. Sitten täällä on niin säilytystila, eli tuolla on akulle paikka. Ja tänne pystyy laittamaan tavaraa säilöön. Tänne voisi tehdä myös, jos haluaisi, niin omia semmoisia hyllykkejä. Maasähkö. Keulassa on pistoke. Saa maasähköön tämä. Sen jälkeen toimii pistorasiat ynnä muut. LED-muuntajat. Maasähköstä saa ja sitten toimii valot täällä sisällä. Eli täällä menee LED-nahot näin. Sitten niitä, mikä tässä tekee niin erikoisen ja semmoisen, että miksi tämä maksaa niin paljon, koska rehellisesti sanottuna mun mielestä tämä kärry on niin paljon rahaa, että sitä ei kyllä itse ei raaskisi ostaa, mutta tässä on niitä hyviä juttuja. Elikkä täällä on nämä pohjajutut, on semmoset, mistä voi joka kohdasta voi laittaa liinan kiinni ja sä voit situa ihan mistä kohtaa vaan. Täällä on pultinreijät täällä, sä pystyt tähän pohjaan tekemään, esimerkiksi me tehdään rengastellinki, niin me saadaan tuonnista noihin pultattua kiinni se. Täällä on säilytystila, eli täällä keskellä, tää on mun mielestä, mä ihmettelen miksi se joka kärryssä on. Me saadaan liinat, varaosia mitä halutaan, niin me saadaan ne tänne. Sitten semmonen mitä ei monesti ajattele, mutta
Täällä on maalaamaton lasikuitukatto. Ja tästä syystä, nyttikään meillä ei ole valo päällä, mutta pihalla on vähän valoa saa, niin se tulee se valo läpi tänne kärryyn, niin täällä näkee silti aika hyvin, vaikka ei ole valo päällä. Keulassa tässä on heti lähtökohtaisesti, niin täällä on lukko, eli saa lukkoon tämän. Sitten ei ole semmonen tämä pyörä, mikä on semmonen, että joutuu ensin täältä veivaahan laittaa alas, sitten veivaahan, vaan tää on suoraan ja tää on justiin tämmöisellä optimikorkeudella tämä. Muotoilu on tietyllä tavalla mun mielestä rumaa. En ehkä tykkää, voisi olla erinäköinen, mutta se on sen näköinen mikä se on. Renkaat, mikä tässä tekee vähän jännän näköisen, niin nämä on aika kaukana jopa toisistaan. Mutta se tekee tästä yllättävän hyvän vetää, eli tää on tosi mukavan tuntoinen vetää perässä. Sitten jos me lastataan tämä tänne autokyytiin, vaikka kärry ei olisi minkään perässä, niin meillä on täällä takana tämmöiset. Pyöräytetään nuot vaan tuonne molemmin puoli, niin sen jälkeen me pystytään ajamaan kärryn kyytiin sitten autoon. Ja onneksi tää on tosiaan niin aika nätisti saatiin korjattua tää, eli JT Motors vaihtoi meille tänne tää seinä, eli ne tekee korjauksia ja myös uusia kärryjä. Tätä ei vaihdettu, eli täällä näkyy, niin täällä on meillä aika paljon vielä tuommoista niinkö kuitua mitä näkyy, mutta se on tarkoitus, että me kitataan se siitä yli ja tähän tulee teippi jossain vaiheessa päälle, niin sitten se ei näy ollenkaan sieltä ja ajaa tosiaan meidän asia. Sitten tässä on tämmönen aivan hentonen lommo, mutta mä sanoin, että ei haittaa. Se ei tässä meidän hommassa niin paljon näy, että ehkä se pitäisi haitata. Meidän takaluukku. Eli täältä saa yhden puolen kerrallaan. Ja sä saat laskettua tämän näin. Ja sitten tässä on ramppi tässä itsessään, tässä vehkeessä. Niin me saadaan tämä pois. Ja tää on todella matala. Niin me pystytään ajamaan meidän kilpa-autokin tänne ihan heittämällä ilman mitään ongelmaa. Niin tää on mun mielestä aika siisti juttu mikä tässä on. Eli ei tarvi värkätä minkään erillisten ramppien kanssa tai mitään, vaan ne tulee aina tässä. Ja sitten jos ne on tuolla kärry alla, niin sitten ne taas se olisi niin hankalaa vetää ja ne on saman paskassa. Niin tää on hieno kyllä keksintö tässä. Sitten semmonen, mitä ei moni välttämättä edes hoksaiskaan, mutta Tevi-systeemi, eli yksi yhteistyökumppani kanssa, niin pokkas tämän pellin mulle, niin ei tarvinnut alkuperäisenä ostaa, niin siinäkin säästi aika hyvin rahaa. Mutta sitten varmasti monia kiinnostaa, että mitä tämä niin tuli loppuviimein maksaa mulle. Niin aivan täysin en ole nyt varma, että paljonko se nyt on, mutta pikkusen päälle 10 000 euroa ja mulla on 30 000 euro kärry. Eli todella tyytyväinen on siitä. Tietenkin tämähän on semmonen, että siinä on kolarihistoria taustalla, niin välttämättä eihän sitten semmoista rahaa saisi, että ei sitä nyt voi verrata siihen, että siellä on kuitenkin tuolla katolla vähän tuommoista jälkiä ja kaikkia muuta, mutta se on semmonen. Tämä palvelee meitä tulevan kesän ja toivottavasti kaikki muukin tulevat kesät. Tosiaan suosittelen, että kannattaa seurata Copartia niin kuin tämäkin, niin tosi järkevää hintainen. Samoin niin kuin mä ostin sen myyntikärryn, sekin on Copartilta. Ja sitten se, mistä mä oon aina tykännyt siellä, niin siellä on tosi hyvät kaikki kuvat ja näet. Niin ei tuu sitä ongelmaa, että sä rupeat miettimään, että no minkähänlainen tää on tai yrittääkö ne peitellä jotain, vaan ne kyllä kertoo just kaikki mitä ne tietää siellä. Tosiaan auto, pari kappaletta peräkärryjä on nyt ostettu sieltä ja nää on sillä, että nää on kaikki tullut mulla niinku hyvään käyttöön, niin siitä mä oon tosi tyytyväinen, että sieltä on löytynyt. Niin suosittelen, että jos ei ole vielä Copartti-tunnuksia, niin kannattaa ehdottomasti hommata semmoisen, niin pystytte sitten itse huutaa sitä. Mutta sellainen on meidän kärry ja ei mitään, jatketaan seuraaviin hommiin.